En kestä musiikkia. Mikään sävel ei ole tarpeeksi murheellinen. Olen lukenut paljon Orfeuksesta. Siitä, miten kaurit ja ketyt kerääntyvät hänen ympärilleen, kun hän soittaa. Sävelet tulevat niin vaivatta. Kun seitin ohutta halsoa, ne peittävät kaiken hänen ympärillään. Puiden oksat, sarvet, ruohikon. Hänen sielunsa itkee, mutta silmänsä nauravat. Kauneus hämmästyttää ja pettää kaikki, jotka häntä kuuntelevat. Voisin laulaa mitä vain, jotta tuska hellittäisi. Minulla ei ole omia sanoja, en niitä tarvitsekaan. Kaikki on surusta ja kerrottu. Kyyneleet itketty. Miksi aina uudet norot siis kuivuvat poskilleni? En tarvitse tätä. Kukaan ei tarvitse tätä. Jätit minut rannalle, minä sinut. Katsoin, kuin laiva pieneni ja pieneni. Oli niin kylmä. Minulla ei ollut sydäntä. Paletessani takaisin menin puutarhan läpi. Katselin ruusuja ja vapisin vähän. Pysähdyin portin kaaren alle. Nojasin seinään toisella kädelläni. Toisella puristin rintaani ja yritin tehdä itseni ehjäksi, mutta en voinut ajatella muuta kuin käsiäsi. Sellainen klisee, hänen silmänsä. Hän oli kuin enkeli. Hänen hymynsä pysäytti sydämeni. Hänen katseensa salpasi henkeni. Hänen hyvästinsä viilsi veitsen lailla.